TPSS niukka tappio ja aika hyvä kirikin oli, mutta kiri loppui tänään kesken. Mites Ilari Filppula, miten sä vetäisit pelin yhteen tänään? No meiltä oli aika hyvä eka erä ja sitten toinen erä oli mitä oli, että se pelattiin aika huonosti ja sitten kolmanteen ne sai, jotenkin tuntui, että vähän sillä yllättäen pari maalia ja me siinä ehkä nukuttiin vähän alkuun ja se herätti sit mut liian myöhään ja sitten ihan hyvä viimeinen kymppi, mutta ei vaan riittänyt. Aika vaikea vastus on ollut Ässät koko kauden. Tämä oli noin neljäs kohtaminen ja neljäs kerta pataan. Mikä sun mielestä tekee Ässistä niin hankala vai onko se omasta tekemisestä kiinni? No joo, on se tietysti loppujen lopuksi aina omasta tekemisestä kiinni, mutta kyllä Ässätkin pelaa hyvin, liikkuu ja karvaa aika aggressiivisesti. Et meillä on selvästi ollut ongelmia joukkueiden kanssa, että jotka pelaa sellaista aktiivista karvauspeliä, mutta tänään Ässät oli vielä yllättävän passiivinen, että siinä olisi ollut kyllä meidän sauma, mutta jostain syystä ei sitten vaan tänäänkään onnistunut. Omalta osalta onnistui tänään kaksi kertaa ja varsinkin ensimmäinen maali, se oli todella kaunis näistä, yksi varmaan hienoimmista, mitä Turkuhallissa on nähty. Onko sinua koskaan verrattu, tai ainakin itselleen tulee mieleen tämmöinen tietynlainen Martti Jarkkomaisuus tietyissä kiekon siirtämisistä. Sanoiko tämmöinen herra sulle ja mitä? No sanoo joo, mutta ei mua ole kyllä verrattu, että oikeastaan hirveästi kenenkään. Mutta se oli Vahalahdelta hieno syöttö vielä takaisinpäin, siitä lyömään sitten tyhjin siitä. Että tosi hyvä peli häneltä ja vielä Aatulta tosi hyvä syöttö sen keskelle. Että siitä olisi moni heittänyt päätyä, mutta hän näki, mutta pelasi hienosti siihen. Että se oli kyllä hyvä koko ketjun panos. Okei, ja annetaan sitten veli-Matti Vittasmäelle. Miten sä koet, lähdetään nyt sieltä nuorten MM-kisoista, niin ainakin mun mielestä se näkyy tänään hyvinkin kentällä. Et peliaikaa tuli paljon ja vastuuta ja fyysisyyttäkin on tullut taas aimoannos lisää. Miten itse koit? Joo, silloin kun pääsee pelaamaan, niin ei saa valittaa. Et silloin saa valittaa, kun ei pääse pelaamaan. Et se on tosi hienoa, nyt on päässyt pelaamaan aika paljon tässä viime aikoina. Eilenkin itse asiassa olin Tuton pelin pelaamassa tosiaan ja sitten tuli pikahälytys oikeastaan tuli tänne, toi Halonen oli sitten loukkaantunut, niin se on hienoa, että tuli vastuuta niin yhdessäkin. Se on vähän, ei ole niin tuttu juttu mulle olla tässä uran aikana, mitä sitä nyt on tullut pelailtua, niin ihan tosi hienoa. Millainen oli kokemuksena nuorten MM-kisat? Se on tosi hieno kokemus, että mä arvostan sitä, että olen iloinen siitä, että pääsin mukaan sinne, vaikka nyt menestys oli, mitä nyt oli, ettei ei vieläkään oikein päästy siihen parhaaseen mahdolliseen. Saatu kaikkea itsestään irti. Se on tosi ihana kokemus. Että, se on hienoa. Ja varsinkin kun ne kisat on Kanadassa, se on tosi iso juttu siellä. Että missä muualla se ei ole niin iso juttu. Mitäs nuorena miehenä epäilet, että minkälainen ripitys tulee nyt tämän matsin jälkeen vai tuleeko valmennuksen taholta? Ja miten tämä nollataan sitten perjantai lukkopeli? Kyllä totta kai jotain tulee. Että ei tappio ikinä saa olla tyytyväinen. Mä luulen, että ne nyt raapii päätään siellä ja keksii jotain millä saadaan iskuun sitten perjantaisen.